Ja sitten viidellä tilalla tulosliuskalla ilahduttavasti Kimi Räikkönen, samalla kun radan varressa on Ranskan Frank Montani Acuri Hondalla. Ja Montani, jonka sijoitus on 24. Tässä tulee tuo Montanin tilanne. Tämä ranskalaispilotti sai 3 lisäkilpailua tämän Monacon jälkeen. Kyllä se menee vähän niin kuin omiin nimiin toi tilanne. Kyllä. Eli Frank Montani tulee jatkamaan.